tästä tulee hauskaa. Ei toimi. Morjesta! Hello! Tänään meillä on vieraana Tixtoo. Vuoden parhaassa tapahtumassa Tupeconissa. Kattokaa, ketä meillä täällä on. Me kuvataan ilman peukkuja haasteen! Mikä? Kohta näet! Järret vehkeet. Oh god. Tästä tulee hauskaa. Ei, laita vielä yksi. Ei tätä ole kato helposti, että tullut voittamaan. Kiitos. Simsalabim. Ja tässä sitä ollaan. Ilman peukkuja. Ja ensimmäisenä. Pitää sitoa kengän alla. Ei. Sulla on omat. Mä lasken kolmeen. Sit alkaa aika. Ja se kuka on nopein saa tästä pisteen. Okei. Okei. Eiku yksi. Kaksi. Kolme. Noni. Ei vitsi. Oota. Ihan mahdotonta. Äiti, tuu nyt auttaa, please. Oottakaa, mua meina vielä valmiin. Tässä ei tuu yhtään mitään. Noni, yes. Mä feilasin, voi vitsi. Te ootte jo noin pitkällä. Mä oon valmis. Oi. Noni, Maralle eka pisti. Helppo voitto. Okei, okay, round two. Mitäs meiltä löytyy seuraavaksi? Yks, kaks, kolme. Siis ihan kokonaan loppu. Ei me sovittu sääntöjä. Mulla on niinku tästä pois. Oho. Putsista keikkaa. Viimeisenä asiana. Niin vähäisempänä. Löytyy kirjoitustehtävä. Ja homman nimi oli kirjoittaa lause, joka meni seuraavasti. Galaxy on paras. Nyt ja se alkoi. Ei. Oho. Paras lähti. Sori, mä haluun, että se lähti jo. Noni. Nyt. Mä olin toka. Sä nyt ihan kaunoa kirjailet siellä. Hei, niinku. Mutta tää on hienoa. No. Oh yeah. Kysytäänkö yleisöltä? Okei, Tixtoo taisi viedä tää. Joo. Minä en saanut pisteen pistettäkään. Saatit yhden ja saatit kaksi. Hyvä päivä siis! Tämän kierroksen tai oikeastaan koko kilpailun voitti Sara Maria. Toiseksi meille tuli Tixtoo. Yes. Sokerina pohjalla minä. Taputukset. Mieletön kiitos Tixtoolle, että olit tällä videolla. Eipä mitään. Muista tykätä videosta, tilata Galaxyn kanava ja me nähdään taas ensi maanantaina. Heippa!